Moikka, mä olen Katja. Tänään me tutkitaan kevään merkkejä tutustumalla kevään ensimmäisiin lintuihin. Osa linnuista viettää talven Suomessa. Monet linnuista kuitenkin muuttavat talveksi etelään ja palaavat Suomeen keväällä. Linnut palaavat takaisin eri aikoihin, pääsääntöisesti niin, että hyönteisiä syövät linnut palaavat lähimpänä kesää, silloin kun niille on tarjolla ravintoa. Vanhan lorun avulla voi seurata kevään etenemistä ja kesän tuloa seuraamalla lintuja. Kuu kiurusta kesään, puolikuuta peipposesta, västäräkistä vähäsen, pääskysestä ei päivääkään. Loru siis kertoo, missä järjestyksessä linnut palaavat takaisin Suomeen keväällä. Tänä vuonna kevät on tullut kuitenkin normaalia aikaisemmin. Esimerkiksi peippoja, eli peipposia, on tavattu tänä vuonna jo maaliskuussa, vaikka lorun mukaan niiden pitäisi tulla Suomeen vasta puoli kuukautta ennen kesää. Pientä peippoa voi olla vaikea nähdä luonnossa, mutta se on todella helppoa tunnistaa äänen perusteella. Kuuntelekin seuraavaksi metsässä liikkuessasi tätä ääntä. Kaunis äänisiin ja helposti tunnistettaviin keväällä palaaviin lintuihin kuuluu myös mustarastas. Metsässä kävellessään mustarastaan kuulee usein myös kahistelevan maassa, kun se etsii ruokaa ja pesätarvikkeita. Tänä keväänä aikaisimmat mustarastaat on pongattu jo tammikuussa, vaikka ne normaalisti palaavat vasta maalis-huhtikuulla. Mustarastas on helppo tunnistaa myös kauniista huilumaisesta lauluäänestään, jota voi kuulla myös myöhään iltaisin. Isompia lintuja on kuitenkin helpompi havainnoida kevään merkkeinä, sillä ne ovat jo konsa puolesta näkyvämpiä, ja lisäksi ne liikkuvat usein suurissa parvissa. Oletkin varmaan nähnyt jo kevättaivaalla lentelevän joutsenien ja hanhien lintuauroja. Suuri parvi tuo linnuille suojaa, ja porukassa ne löytävät myös varmemmin perille. Kevään aikaisimpia ja runsaslukuisimpia saapujia on kansallislintumme laulujoutsen. Laulujoutsenet tunnistaa kyhmyjoutsenesta sen keltaisen, kyhmyttömän nokan perusteella. Joutsenten lisäksi auroissa lentävät erilaiset hanhet. Voit pongata laskeutuneista hanhiparvista ruskeanharmaita metsä- ja merihanhia sekä valkomustia Kanadan hanhia tai niitä vähän pienempiä valkoposkihanhia. Isoista linnuista kevätpelloilla eivät varmasti jää myöskään huomaamatta ylväät kurjet, jotka etsiskelevät ruokaa kostealta pellolta. Varma kevään merkki ovat myös peltojen yllä liihottelevat töyhtöhyyvät. Ne saapuvat Suomeen jo maaliskuussa, peltojen ollessa vielä lumessa. Ne tunnistaa helposti lennossa niiden pyöreäpäisistä siivistä sekä poukkoilevasta lentotyylistään. Maassa kävellessään niiden selkeä tunttomerkki on päästä sojottava töyhtö. Eniten lintuja kuitenkin tapaa, kun lähtee liikkeelle luontoon. Kannattaakin siis pakata kiikarit ja eväät reppuun ja lähteä kaverin tai perheen kanssa linturetkelle metsään. Retken voi suunnata myös lintujen levähdysalueille, kuten suoalueille, joihin on usein rakennettu myös lintutorneja. Havaitsemasi linnut voit tunnistaa lintukirjojen ja erilaisten oppaiden avulla. Myös videon alta löydät sopivia linkkejä.